14. elokuuta vanhassa Vienankylässä pidettiin perinteinen Marja Makovej-praasniakka. 10 vuotta sitten siellä pyhitettiin makkabialaisten marttyyrien tsasouna, jonka vieressä näinä vuosina on järjestetty juhlatapahtumia. Kalevalan kantelistit avasivat Marja Makovej-praasniakan juhlaohjelman. Juhlapäivä alkoi rukoushetkellä makkabialaisten marttyyrien tsasounassa. 14. elokuuta ortodoksisessa kirkossa alkoi Ustenian paasto ja tavan mukaan siinä päivänä pyhitettiin tuoretta hunajaa. Marja Makovej-praasniakan varsinaiset juhlinnat osuivat tsasounan ulkopuolelle. Siellä kuultiin kanteletta ja lauluja sekä tanssittiin kruuga-tanssia, minkä jälkeen siirryttiin yhteiseen pöytään. Juotiin teetä ja syötiin karjalaisia piirakoita. Me olemme nyt Jyrkilän törmällä. Se on vuonisen historian ja kulttuurin paikka. No, tänä päivänä on merkkipäivä sen takia, kun Vuonisen tsasounalla on 10 vuotta täyty. 10 vuotta takaperin Vuonisen tsasouna oli noussettu tai pyhitty.